Pääsiäinen on saanut aikaan erikoisen ilmiön Keravalla. Tämän pienen suuren kaupungin seurakuntaa on kohdannut täysin ennakoimaton ja poikkeuksellinen kriisitilanne paikallisen papiston alettua niin kutsutusti popahtelemaan. Pääsiäisen hullaannuttamat papit eivät pysy enää virastossa tai kammioissaan, vaan pyrkivät karkailemaan julkisille paikoille, kuten kävelykadulle, kaupungin kahviloihin sekä Prisman ostoskeskukseen. Kirkkoherranviraston henkilökunta on toivoton ongelman edessä. Edes jyrkimmät pakkotoimet eivät saa pappeja pysymään 4 seinän sisällä. Karkailevia pappeja metsästävät suntiot ja vahtimestarit joutuvat myös myöntämään avuttomuutensa, kun he yhä uudelleen joutuvat jättämään ehtoollispikareiden pesun tai ovien lukitsemisen sikseen, noutaakseen jonkun kappalaisen tai seurakuntapastorin takaisin tietokoneen ruutua tuijottamaan. Tuomiokapitulista kiireellisenä faksatun lausunnon mukaan tällainen käyttäytyminen hiippakunnan papistossa saattaa vakavasti vahingoittaa kirkon mainetta sulkeutuneena ja sisäänpäin kääntyneenä yhteisönä sekä aikansa eläneenä suorastaan fossiilisena instituutiona. Keravan seurakunnan kirkkoherra Ari Autio, miten vakavasta asiasta on kyse? Tämähän on huolestuttavaa. Käsittelemme ehdottomasti asian pikimmiten kirkkoneuvostossa, kirkkovaltuustossa, kirkkokahveilla, katupappilan kahvikoneella. Ehkä käännymme tuomiokapitulien puoleen, koska piispa lähti jo pois tältä päivältä. Positiivisena puolena mainittakoon, että pop-up-papeista ei ole vaaraa sivullisille ohikulkijoille. Papit eivät ole aggressiivisia tai pyri lähikontaktiin. Pääosin he vain hymyilevät, tervehtivät ja saattavat toivottaa hyvää pääsiäistä. Teologian tohtori, eksegetiikan, systematiikan, postematiikan sekä pastematiikan erikoisasiantuntija F.V. Nomenon arvioi, että tämä pääsiäisen aikaansaama ilmiö saattaa päättyä ennen kuin viralliset tahot ehtivät toimenpiteisiin. Pääsiäisen juhlinta kestää 40 päivää myös luterilaisessa kirkossa. Sen jälkeen papit palautunevat ennalleen.